Heti pitkä vasen K yli. Jatkuu vasen loiva. Pidä. Ja hae oikein nopee kirraa ja. Kolme, hae vasen K. Sisältä älä aukee. Viisi. Lyhyt vasen helpommin minus. Keskeltä jatkuu vasen loiva, pidä. Jarru heti oikee K miinus, älä sumppuun. Neljä. Oikee eri miinus ajaa yli. Ja pitkä vasen helppo pyöräks keskeltä. Yli 151. Nyt oikee laita sido kaks. Lyhyt vasen loiva keskeltä pudottaa. Viis. Hae vasen nopee miinus kirraa aja älä. Kirraa aja älä neljä. Hae oikee eri miinus keskeltä sisältä viis ylös. Lyhyt oikee vasen helppo älä keskeltä viis. Hae pirupit oikee helppo sisältä pyöreet sido. Lopussa älä sumppuun neljä. Lopussa älä sumppuun neljä. Pirun pitkä oikee loivaa ja vasen eri miinus käännä mene. Ja vasen eri miinus käännä mene. Viisi. Hae oikee eri sisältä. Heti vasen eri sisältä. Neljä. Oikee helppo keskeltä 41. Oikee eri plus aja älä sumppuun. Viisi. Pirun pitkä. Vasen helppo sisältä pyöreet. Pirun pitkä lopussa keskeltä. Lopussa keskeltä ja pitkä oikee loiva sisältä pyöreet. Lopussa jarru kolme. Hae vasen eri miinus. Hae vasen eri miinus sisältä. Neljä. Hae oikee K sisältä sumppuun neljä. Hae vasen nopee risteys sisältä neljä. Vasen eri miinus aja heti pitkä oikee. Kirra nopeeksälä. Kirra nopeeksälä 301. Ja White House, lyhyt oikee vasen, helppo miinus sisältä neljä. Lyhyt oikee aja kolme, hae vasen eri plus sisältä sumppuun kolme. Vasen K puoli pyöreeks, heti lyhyt oikee helppo sisältä sata. Vasen eri sisältä aukee. Viisi. Hae oikee loiva keskeltä ja vasen eri sisältä pyöreeks pitkä. Lopussa sido keskeltä. Lopussa sido heti oikee eri miinus keskeltä sisältä. Kirraa vähän. 301 alas. Lyhyt vasen eri miinus keskeltä menee. Toistan. Lyhyt vasen eri miinus keskeltä menee. 7. Vasen loiva ajaa yli ja oikee eri ajaa. Paha sumppu. Paha sumppu. Jatkuu. Lyhyt oikee täys sisältä 150. Hae vasen K plus pyöree aja 5. Lyhyt oikee helppo. Jatkuu nyppy vasen laita täys pirun pitkä. Oikee loiva himmaa. Heti vasen. Älä huuda. Heti vasen nopee plus sisältä pyöree. 5. Pitkä oikee pyöreeksi, kirraa nopeeksi, kirraa nopeeksi.
ajattelin, että olisi ääni vähän auttanut. Joo. Ai, se tulee vaan niin lujaa. Sitten kun korottaa noin kovaksi. Huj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